Eli siirtolaisuus tarkoittaa sitä, että väestö muuttaa vieraaseen maahan vapaaehtoisesti ilman, että kukaan on pakottamassa niitä. Ja nykyään siirtolaisia on noin 200 miljoonaa. Ja Saudi-Arabiassa, Jenkeissä ja Australiassa siirtolaisten osuus väestöstä on suurempi kuin muualla maailmassa. 1800- ja 1900-luvuilla noin 60 miljoonaa eurooppalaista muutti Amerikkaan, ja useimmat niistä oli nuoria aikuisia ja tai köyhiä. Ja ne ensimmäiset siirtolaiset oli englantilaisia, skotteja ja walesilaisia, jonka jälkeen sitten keski-eurooppalaiset ja irlantilaiset ja italialaiset lähti. Ja ne syyt, miksi ne lähti Amerikkaan, on jaettu työntäviin syihin ja vetäviin syihin. Ja niitä työntäviä syitä oli esimerkiksi se, että Euroopassa alkoi olla liikaa väestöä, josta johtuen maaseuduilla oli köyhät olot ja nälänhätää. Ja kaikille ei myöskään riittänyt maata viljeltäväksi. Ja sitten oli myös semmoinen buumi, että kaikki muutti kaupunkeihin, niin sitten kaikki ei enää alkanut mahtumaan niihin kaupunkeihin. Ja Euroopassa oli myös uskonnollista ja poliittista syrjintää, esimerkiksi niitä juutalaisia ja sosialisteja syrjittiin. Ja myös Venäjän sortotoimet ja asevelvollisuus työnsi niitä sinne pois. Ja niitä vetäviä syitä oli esimerkiksi se, että niille luvattiin se 64 hehtaarin suuruinen maatila sieltä Amerikasta, jolloin ne sai sitä maata viljeltäväksi sieltä, kun Euroopassa ei enää riittänyt. Sen lisäksi siellä oli paljon työpaikkoja tarjolla ja sitten monet lähti sinne vaan paremman elämän perässä ja just oli seikkailuhalua. Ja sitten sen siirtolaisuuden seurauksia Amerikkaan oli esimerkiksi se, että Yhdysvalloista tuli maailman johtava teräksen ja koneiden valmistaja, ja sen lisäksi maanviljely tehostui niin paljon, että sieltäkin alettiin tuoda Eurooppaan sitä viljaa. Myös Yhdysvaltojen talous kasvoi, ja se perustui siihen oman maan asukkaiden kasvavaan kulutukseen. Ja sen lisäksi ne muodostui se etninen hierarkia, että siitä valkoisesta kansasta tuli NS-eliittiä. Ja sitten myös ne eri kansalaisuudet asettu eri alueille asumaan. Ja sitten sinne Amerikkaan lähti siirtolaisia myös Suomesta, ja niitä lähti noin 350 000 suomalaista. Ja ne heräsi ihan viimeisenä, eli ne lähti siinä viimeisessä aallossa, joka oli 1900-luvun alulla. Ja yleensä lähdettiin Hangosta sinne New Yorkia kohti tai Jenkkejä kohti, ja se maksoi 3. luokassa noin 181 markkaa, eli jotain tämän hetken raha-arvolla jotain vähän yli 700 €. Ja tässä näkyy sen ajan sanomalehti, ja siinä just näkyy, kuinka niitä suomalaisia houkuteltiin lähtemään sinne Amerikkaan. Just tuolla vasemmassa alalaidassa oli just esim. Mainos siitä Vaasasta New Yorkiin. Ja tässä näkyy just sen ajan matkalippu sieltä Hangosta New Yorkiin. Ja sitten, että sinne Amerikkaan pääsi, niin piti olla esteettömyystodistus. Ja tässä kuvassa on just siltä ajalta jonkun suomalaisen leipurin esteettömyystodistus. Ja sinne Amerikkaan mentiin aina niillä laivoilla. Ja ehkä yksi tunnetuimmista on just tää Titanic, mikä sitten upposi sillä neitsyt-matkalla. Ja sielläkin kyyvissä oli suomalaisia. Ja sitten tässä kuvassa näkyy, että mihin ne suomalaiset meni siellä Amerikassa. Eli se on just aika tuolla pohjoisessa.